ollaan siinä. Pajunkissoja. Käytiinkö me keräämässä pajunkissoja? Joo, mutta apteissakin on niitä. Niin on. Täällä on pari tollaista roskaa, mitä on niiden kissojen päällä. Kokeilitse, ne tuntuu oikeesti ihan pehmeältä. Tämäkö? Niin, se on pajunkissa. Eiks tunnu vähän kuin se olisi kissa? Tuntuu. Ihan pehmeä. Tuntuu. Tässäkin on vielä. Tässäkin. Mm-hmm. Näetkö toi? Oho, lähti koko pajunkissa. Tuolla on vielä yksi sellainen, jos sä haluat ottaa sen pois. No voi. Sä voit antaa äitille tähän sen. Sulla on monta hienoa oksaa. No mun mielestä kauniita noinkin, vaikka niissä ei ole kodistuksia. Tää näin. Niin, ihan vaan noin. Kato nyt. Wow! Niin. Mitä tämä? On sekin hieno. Maista, se on piakka. Toista vaan. Oi ne, mit irtoo pajunkissat. Sopiiko tää avain sinne salaoveen, mikä on maan alla vai? Sopii. Pitää kaivaa se siinä numeroja, ei voi jääkään kaivaa kokonaan. Okei. Okay. Tää on aika hieno. Tää on, tiedätkö mitä? Mä luulen, että tää on aika vanha avain. No, mutta silti se sopii. Sopii varmasti, mutta tää voi olla taika-avain. On se taika-avain. Se muuttuu sen tapauksessa, että kummitus käyttää sitä peltaa, mutta sitten siitä muuttuu kinttivelvotyttö. Mun ystäväni. Okei. Okay. Eikö se pelkää kummituksia yhtään? En. Se on niin kinttikummitus. Okay. Kintti, sen nimi on velvotyttö. Ai sama nimi kuin sulla? Joo. Sitten okay. Se kasvaa myös aikuiseksi mun nimiseksi. Okei. Okay. Se on vieläkin äiti ja velvotyttö ja kaikki muutkin. Okei. Okay. Mut saako mennä katsoa ikkunasta salaovea? Saat mennä katsomaan ikkunasta salaovea, jos siellä näkyy. Salaovessa on aina tuommoisia javanänkiä. Koska ne on javanänkiä, tajun, että siinä se jää. Koska sinun se ovi on siinä, kun se on johonkin kovan ja sinä pitää ikkoa jää ja jos ei se mitään sulla. Se on toimissa jäänkiä, se on se salaovi. Se on se salaovi. Niin on. Mm. Käykö tämä avain siihen? Käy. Okei, nyt me ollaan selvitetty se. Mä äsken tuossa nappasin kameran, kun meillä oli niiden pajunoksien kanssa tässä sohvalla, niin otin muutaman kuvan ja laitoin Instagramiin tollanen. Ja sitten tollanen. Se oli jotenkin niin ihana. Mä rakastan tota mekkoa, mikä silloin päällä. Se on siis, mun mielestä se on mainion kai viime vuoden mallistoa. Niillä oli tosi kivoja lastenvaatteita. Siis ne kuosit oli semmosia, että mä tykkäsin niistä. Niin sitten mä otin siitä kuvat, kun se oli jotenkin niin sulaiselta noiden pajunoksien kanssa ja sopii siihen teemaan. Joo, nyt mun pitäisi katsoa, kun mä kävin nostamassa vähän tänään kukkia. Tällaisia hortensioita, pari kappaletta ja sit mä ostin, oli tullut kauppaan tollasia keltaisia hyasintteja. Siis hyasintit on yleensä mulla ollut niin, että ne on niin kuin kulunut jouluun. Ja nyt sitten mä näin keltaisia hyasintteja. Mä en ole ennen nähnyt sellaisia, niin sit mulla oli pakko käydä ostaa nyt pääsiäiseen sellaisia, niin mun pitäisi nyt, mä halusin siivota keittiön ja laittaa kaikki uudet pyyhkeet, käsipyyhkeet sinne ja liinat ja kaikki ja sit laittaa niitä kukkia vähän esille. Dennis tekee tänään yövuoroa, niin mä oon lasten kanssa yksin kotona. Se lähti tossa ehkä joku, oiskohan siitä nyt joku tunti aikaa, kun se lähti. Ja nyt tulee pikkukakkonen. Huuko kattoo Venlan kanssa tuolla pikkukakkosta. Tai itse asiassa Huuko täällä tehdä jotain omia juttuja, mutta on siinä Venlan kanssa vieressä, kun Venla kattoo pikkukakkosta. Ja Albert lähti pyöräilemään, vaikka tuolla on ihan hirveä räntäkeli, mutta sitä ei saa pidettyä oikein millään kotona. Se on ulkona joka päivä paljon pyöräilemässä nyt, kun pystyy joku tiet, on kuitenkin sen verran, on isommat tiet, niin on sen verran sulja, niin se on siellä pyöräilemässä. Toisaalta mun tekisi mieli kauheasti selata kaikkia inspiraatiokuvia tuolta Pinterestistä, koska mä oon tekemässä semmoista projektia tähän kesällä.
mullahan aina on vähän näitä projekteja, että saadaan nyt nähdä, että miten nopeasti tämä toteutuu. Voi olla, että se on lähtee käyntiin jo nopeamminkin kuin kesällä. Kun meillä on tässä pihassa semmoinen sivurakennus, mikä on vielä vanhempi kuin tämä meidän päätalo. Ja siellä puolet on siis lämpöeristettyä ja niissä on niin levitetyt seinät, että toinen puoli on ihan semmoisella hirsipinnalla. Niin se on toiminut meillä varastona. Siellä on siis jouluvaloja, suksia, kenkiä, takkeja, siellä on kaikkia. Ja sitten sinne vietiin silloin, kun me muutettiin sieltä vanhasta asunnosta, niin sieltä ullakolta suoraan tavaroita tuonne varastoon. Ja me ollaan muutettu 2014 ja niitä ei ole tähän päivään mennessä tarvittu sieltä, niin mun pitäisi ne sieltä hävittääkin, koska ne ei ollut myös säilytty oikein, että siellä oli laitettu niin kuin pahvilaatikkoon ja siellä on ollut hiiriä, niin ne on mennyt niihin tavaroihin, niin ne on käyttökelvottomia, ei voi pistää minkään kertoonkaan, vaan ne menee ihan roskiin. Niin meidän pitäisi tilata semmoinen roskalava tuohon, että meillä olisi muutenkin tuossa sellaista jätettä, mikä pitäisi viedä pois täältä näistä rakennuksista, vanhoja juttuja täältä tämän päätalon ulakolta ja sitten tuosta sivurakennuksesta. Ja sitten siinä on semmoinen vanha puuverstas, mikä me haluttaisiin myös ottaa käyttöön, että siellä voisi tehdä kaikkia harrastusjuttuja, vaikka meillä on nukelle jotain huonekaluja tai mitä vaan, vaikka itsellekin jotain. Niin me haluttaisiin ottaa sekin käyttöön, mutta sielläkin on jo niin kuin vielä edellisen asukkaankin tavaroita, niin siinä olisi aika paljon tekemistä. Se on vain just kun Deniksellä on kesäisin tosi paljon töitä, koska se tekee sesonkityötä, niin sitten se on aika paljon niin, että sille ei ole kauheasti sitä vapaa-aikaa, että sitten se on aika paljon mun vastuulla. Ja tuossa on aika paljon semmoisia painavia asioita. Tietenkin sillä on jotain iltoja vapaita ja jotain viikonloppuja, niin koska mä en saa niitä yksin kannettua, ainakaan niitä isoimpia juttuja. Mutta niin, mun tekisi mieli kauheasti katsoa inspiraatiokuvia, koska mä oon suunnitellut, että mä tekisin siis siihen sivurakennukseen sellaisen vähän niin kuin kesämökin, että siinä olisi keittiö ja niin kuin ihan silleen, että ei sinne tarvitse mitään sähköhellaa eikä mitään semmoista, mutta että sinne tulisi tosi joku vesiastia, pieni jääkaappi ja vähän tasoa, missä voi sitten tehdä kulkona vaikka grillaa, niin siinä voisi tehdä jotain. Ja sitten nukkumapaikat, että voisi mennä sinne aina joskus lasten kanssa nukkumaan yöitäkin. Se on ihanaa, koska siellä on paljon raikkaampi ilma ja se on vähän tuntuisi siltä, että kun menisi kesämökkiin. Ja siinä vastapäätä meillä on sauna ja sinne pihassa paljon. Niin sit sinne saunalle tulee vesi, tonne ei tule juoksevaa vettä ollenkaan tuohon sivurakennukseen, niin sit siihen saunalle tulee vesi, niin sit saa siitä laitettua sinne. Jos tarvii jotain vettä käyttää siellä, niin saa siitä sitten. Mutta semmoista mun tekisi mieli katsella kaikkia tommosia kesäkeittiökuvia ja niitä. Sekin mä ajatan varmaan niin kuin ihan itse rakentaa siis tämmöstä vanhasta tavarasta. Meillä on yhdet vanhat keittiön kaapit tuolla varastossa myös, mitkä on purettu joskus jostain. Ei tiedä, mistä ne on jäänyt edelliseltä asukkaalta. Niin ajattelin kunnostaa ne ja nostaa ne siihen seinälle ja sitten tehdä jostain vanhasta puusta sen keittiön tason sinne ja sellaista. Mä ajattelin, että mä varmaan kuvaan sen teillekin sitten, kun me siellä rakennellaan. Ja se, että millainen siitä sitten tulee, niin pääsette sitten mun mukaan tekemään sitäkin.